Hei, mahtavaa, että pääsitte juttelemaan. Siitä on pieni hetki mennyt, kun päässyt viestiöille pro-kumilaisille pizzaamaan. Mä laskeskelin tuossa aamulla, mun oli 12 perehdystä seiden läpi. Ja pitää muuttaa toiminta-arvot myös viestinnän ja HR. Te ette enää hallitse viestiä, te mahdollistatte viestinnän. Todella tuttu näkymä kaikille, eikö vaan? Ja riittävän tylsää, ettei kukaan saa siitä mitään selvää. Pelillistäminen, mikä ihana tapa luoda päivittäinen reinforcement, tällainen niin vahvistus ja opitulle. Mitä mä sanon, sillä on jotain merkitystä. Tyypillisesti se menee niin, että etiketavoitteessa oli se mikä tahansa. Eli matkalla pitää saada palautetta, että menet oikeaan suuntaan. Pyritään tehostamaan viestintää, toimimaan verkostolähtöisesti. Vietimme aamupäivän Procomin kanssa aiheena pelillistäminen. Mikä jäi, Sari, päällimmäisenä mieleen? Mulle jäi mieleen se, että pelillistämisellä voidaan saada aikaiseksi tosi paljon erilaisia asioita. Ja etenkin se Aleksin esimerkki siitä, kun kasvuyritysten kanssa ollaan lähdetty kehittämään asioita eteenpäin, että miten sieltä voidaan löytää ideoita isompaakin organisaatioon. No, meillä varmaan jollain tasolla tuo pelillistäminen on meidän viestinnässä ja toiminnassa mukana, mutta ehkä sitä voisi miettiä vielä pikkusen strukturoidumminkin. No, esimerkiksi me ollaan otettu Yammer tosi vauhdikkaasti käyttöön. Että meillä on yli 90% meidän henkilöstöstä on rekisteröitynyt siihen, talon kokoon 1400. Ja me käytetään Yammeria nimenomaan meidän työn tekemiseen, ei niinkään viestintävälineenä, vaan nimenomaan jokaisen työkaluna. Ja sen lisäksi me käytetään viestinnässä paljon videoita, niin työntekijätasolla kuin johtotasolla ja sitten viestinnän tasolla. Ja me halutaan olla viestinnän mahdollistaja, eli me ei haluta toteuttaa tätä viestiä, vanhaa mielikuvaa, vaan nimenomaan me halutaan olla mahdollistamassa koko organisaation viestintää.